Toinen kuva. No, not yet. What about? No, not yet. Not yet. Quite close. No! Huittinen pyhtää, minä väki Maanika järven pään. Vappala, Forssa, Jonkeri, Voika, Luumäki, Kinnala, Halsua. Sammatti, Krääki, Jönäliäkö, Eno, Joroinen, Rääkylä, Ruutana. Vaihda auton, jolla on helppo vaihtaa maisemaa. Uuden Golf-variantin ostajalle nyt 1500 euron lomaseteli K-ryhmän liikkeisiin. Nyt vauhdilla Volkswagen myymälään. Soneran asiakaspalvelu Liisa. Kuule, kun sä oot tollanen asiantuntija. Joo, olen kyllä, joo. Voisitko sanoa, että kun vähän tuntuu, että sydän hakkaa, että... No, tokopa se ainakaan puhelinlaskuista johtuu. Niin. Kuule, laitapa se puhelin siihen vasemman rinnan päälle. Siihen, missä sydän yleensä sijaitsee. No. Siihen just noin. Hyvä, hengittele syvään. Joo, oikein hyvä. No. Ihanalta kuulostaa. Ihan kuin olisi vieressä pamppailut. Sitähän minäkin. No, mitäs muuta kuuluu? No, mitäs tässä? Täällähän me ollaan 24 vuorokaudessa. Entäs miten sulla? No, mulla on tästä. Tunnin kuva.